Siinähän olisi nyt niitä suodatin pusseja. Laitetaan 4 kuppia kahvia, niin tulee hyvä. Siitä pistetään nyt. Vittu, miten tää on näin saatanan tiukka? Miten voi olla näin vitun tiukka tää? Neitseellinen saatana. Ja taas me tiputettiin tuonne lattialle. Laitetaan tosta 1, 2. Laitetaan 3,5 mittaa. Tää on aika iso tällainen mitta tässä. Mitta tässä ja... Pistetään kahvi jääkaappiin. Kai te ihmiset tiesitte, että kahvi olisi hyvä säilyttää viileessä paikassa, ellei peräti pakkasessa, koska kahvissa on rasvaa. Ja rasva härskiintyy. Että pitäisi niinku toikin tollanen juttu niinku tiedostaa. Ja mäkin kun roskiksesta haen tuota kahvia, niin se ei ole sitä uusinta uutta. Saataskohan mitä nyt kylmää vettä tulee. Mä haluaisin, täällä on nimittäin, niin täällä ei käytetä vettä juuri koskaan. Toi pitäis nyt toi putki saada. Mistähän se muuten tulee? Se kyllä tulee suoraan alakerrasta, että ei tätä varmaan tarvi kauhean kauan. Kyllä se alkakylmää jo alkaa olemaan tässä. Noin, nyt varmaan voisi ole. Hetkinen, pitäis tästä nyt ottaa tää sitten käsin pois vai? Joo, noin. Sitten laitetaan, se on muuten tuolla pohjassa toi nööri, eli ei aiheuta toimenpiteitä. Katsotaan tuolta nyt, mihin kohtaan tää nyt sit kuulus mennä. Tässä on nyt tällainen erilainen kahvikkeet. Missä ne on ne mitattu sitten? Vittu kun en taas nää... Oliks tässä edes mittoja, saatana? Ei tässä oo edes mittoja, saatana. Me arvioidaan, että siinä on 4 kuppia. Voisko juoda vettä vähän? Hyi ku hyvvee! Hyi ku hyvvee! Mun pitäis tännekin saada muuten semmonen langaton kameraviritelmä tehtyä. Tämähän on ihan yksin ajettava studio, että... Hauskoja vertauksia tulee tuolta ihmisiltä, että täällä on satoja nettiradioita ja kaikki tekee yhdellä tietokoneella. Mut kun mä nyt oon viherraho, niin mä haluan nyt tehdä nämä hommat tälleen. Toi vertailu mua kans ihmetyttää, että ihmisillä on joku ihme tarve vertailla asioita. Jos jotkut tekee tietyllä tavalla ja mä teen tietyllä tavalla, niin miksen mä saa tehdä sillä tietyllä tavalla? No justiin sun tota... Ihmisillä on niin kauhean paljon vaan jauhaa sitä paskaa tuolla internetissä. Laitetaan toi kiinni. Ettei tule kylmää tänne. Pitkästä aikaa saan... Mikähän tän nappulan tarkoitus muuten on? Tääkin on vähän niinku sellainen hämärän peitos. Mikä tää musta nappula ja puolinappula? Katsotaas. Lähteekö tästä nyt mitään kävelee? Tässäkin on näköjään arskat ja jonkunlaiset kuulokkeet. Onks nää minkälaiset kuulokkeet? Mun pitäis noitakin ruveta käymään läpi. Mulla on täällä noita hedareita. Ihan ammattikamaa. Katsotaas muuten mikä tämä on. Saatana. Siinä on joku Handanin digiboksiks tää. Onks siellä kiintolevy? On. Mahtaakohan olla toimintakuntoinen? Nää pitäisi testata. Tosin mä en, mun mielestä toi Handan on vähän epämääräinen merkki. Anteeksi nyt vaan, kun mä oon sitä mieltä. Mihin me laitetaan nää suotatin pussit tonne? Lähtiks tippumaan jo? Katsotaan. Miksei se tipu? Mä haluisin kyllä... Mihinköhän mä ton mikroaaltouunin? Mä sain tuolta know-hown toimistolta ton. Lähti tippumaan.
hyvä. Mistä laitetaan nää? Otetaan jääkaappia suodatinpusut, siedän ne säilyy. Tää on sellainen kaappi, että kaveri Kouvolasta tän mulle toi. Mä lupasin sille, että minä pidän kaapista hyvää huolta. Hyvin on palvellut. Mut tosiaan, niin hyvin on palvellut ja vittu kun tää on niin vanha tää kaappi, kuulkaas. Vie se kympillä sähköön. Sen mä oon mitannut 9 € palaa kymppi käytännössä, kun se siinä on. Mutta se on sen verran hyvä kyllä. Mitenköhän tällaiset kuulokkeet? Niin, se on tullut tuolta. Eli pitäisi olla helvetin hyvät tarkkailukaiuttimet. Tai siis kuulokkeet. Vittu, mä unohdin taas sen. Mä unohdin taas sen sen saatana. Tähän pitäisi joku saatana viritys saada, että saisi niinku tähän roikkumaan näitä. Tai yksi pöydän jalka. Mä en tiedä, pitäisikö tähän laittaa CD-levyjä. Olisiko tässä mitään järkeä? Se on vähän huono kyllä siinä. Ei se oikein ole hyvä. Ehkä nämä olisi yläkertaan vietävä nääkin. En mä tiedä. Tää irtos tästä. Tää perkele. Pysyykö se nyt muka siinä? Ei se pysy siinä. Millähän sen saisi pysymään siinä? Millähän tän saisi pysymään tässä? Muuta kuin tippaliimaa siinä. Mulla ei nyt oo sitä tippaliimaa täällä, että vaan toi hieno toi sydämenkuva, kun se siinä roikkuu. Kohta me saadaan kahvia. Pasi saa kahvia. Siellä loppu potturadion lähetykset. Otetaan vähän tempastaan täältä nytte. Tempastaan hommeleita nyt siihen malliin, että saadaan. Voitais ruveta testaamaan tuossa yksiä laitteita, silmälasit ja silleen. Tällaisia laitteita aletaan testaamaan seuraavaksi.